puutarhatelevisio-ohjelmat on, niissä on kaksi asiaa, eli niissä tehdään sekä puutarha että se televisio-ohjelma, ja ne tehdään yleensä vuotta aikaisemmin, eli edellisenä vuonna kuvataan seuraavana vuonna näkyvät kohteet, ja mikä on esimerkiksi tämmöisen ruutukasvon rooli, niin meillä tuolla olen itse tehnyt huvilaajahuussia, niin Nikon kanssa, joka on viherrakentaja, niin mä suunnittelen ja Niko ja Nikon työväki toteuttaa ne. Ja sitten sen lisäksi on tuotantoyhtiö, josta tulee kuvaajat, käsikirjoittajat, äänittäjät, ohjaajat, tuottajat, koko se kuvaus ja mediapuoli. Ja siinä on sitten tärkeintä yrittää sovittaa ne kaksi yhteen. Eli siinä näkyvyydet ja muut on tavallaan käsikirjoitettu, mutta sitten taas sen pihan rakentaminen, niin se on ihan oikeeta ja se käsikirjoitetaan taas sitten meidän puolelta. Ja ehkä jos mä mietin itse, niin kun olen alan ihminen, niin vaikeinta oli ensin niin kun päästää irti siitä, että enhän mä ole siinä se päähenkilö. Eli mua tavallaan jännitti ensin kovasti ja sitten mä pikkuhiljaa rupesin oppimaan sen, että se kamera on ihan niin kuin yksi ihminen mukana ja mun koko homman tärkein juttu on ottaa se kohdehenkilö, joka jännittää varmaan 100 kertaa enemmän, niin mukaan siihen projektiin, joka on hänelle ainutkertainen.